homman juju on se, että omilla keuhkoilla henkeä pidättäen sukelletaan ja koitetaan harppunan avustuksella saalistaa kalaa. Lyhykäisyydessä tämä on niin kuin se juttu. Sinäkin olet tuommoinen lepposan näköinen, ystävällisen näköinen ihminen, mutta kun kädessä on tuommoinen ihan järkyttävän pelottavan näköinen harppuuna, niin ei tässä nyt mistään ihan lastenleikkiharrastuksesta ole varmaankaan kyse. No joo, ihan pienimmille tämä laji ei sinänsä sovi kyllä, että tämä harppuna on kuitenkin sen verran vaarallinen, että pitää olla pieni älli ja taito hallita, ettei satu mitään vahinkoja. Omaa lihasvoimaa käyttäen kuitenkin tätä viritellä, että myöskin siinä on se, että ihan pienimmät juniorit, niin heille ei löydy sitten taas sitä papua ranteesta, että millä viritellä pyssyä. Mikä on ihan hyvä, kun tässä tämmöistä harppuunaa vierestä katsoo puolen metrin päästä. Toi näyttää sen verran järjeltä, että luulisi, että tuolla lähdetään jahtaamaan jotain suurempaakin valaskalaa, mutta aika paljon pienempiä ne näiltä vesiltä löytyvät saaliit kuitenkin on. No joo, tämä kyseinen harppuna on tämmöinen vähän pidemmän mallinen, mutta otin sen ihan näön vuoksi, että yleisemmin Suomen vesillä niin pärjää mainiosti tämmöisiä niin kuin 75 senttiä on aika yleinen, mitä käytetään. Et kaupastakin, kun menee ostamaan harppunaa, niin pyytää vaan kioskin sedältä, että 75 senttinen harppuna ja sillä mennään. Mutta tosiaan pitää olla eri mittaisia harppunoita, jopa Suomen vesillä, että 50 senttinen, 75, 90 senttinen, että kyllä Suomessakin löytyy kirkkaita aikajaksoja, kun siellä tarvitaan pidempää pyssyä. Saako tuommoisen käydä kuka tahansa ostamassa ja sitten lähteä paukuttelemaan tuonne vesille? Joo, no periaatteessa kyllä. Näitähän myydään urheilu- tai sukellusliikkeessä pääsääntöisesti nettikaupoissa ja jopa Motonetista löytyy harppunoita, että kuka vain voi ostaa, mutta sitten lähinnä se on se, että vanhemmillakin pitäisi olla pieni järki päässä, että kenelle niitä hommataan. Oletko kuullut juttua, että näitä olisi mennyt esimerkiksi alaikäisille? En. Meilläkin kilpailussa on ikäraja on 15 vuotta, mutta toki laji sopii pikkusen nuoremmillekin. Että sanotaan, että siitä 12-13 vuotta on aivan passiliikä aloittaa sukelluskalastus. Et sitä ennen voi sitten taas treenata sitä sukellusta, räpyläuintia, snorklailua ja tehdä niin kuin siinä sitä omia kykyjä paremmaksi. Ja sitten kun tulee se jonkinnäköinen maaginen mittari ja oma järki niin kun on sillä tasolla, niin sitten otetaan se harppuna kouraa. Nämä on kuitenkin niin vaarallisia pelejä, että siinä on syytä olla järki päässä. No mistä sen tietää sitten, kun lähtee kalastamaan, että millainen harppuna pitää milloinkin ottaa mukaan? Sepä se tulee ehkä sen kokemuksen kautta sitten, että tietää vähän, että millaista kalaa alueella liikkuu. Ja sitten myöskin voi olla sille, että koska meillä on kuitenkin itsellä on se mahdollisuus valita, että mitä me koitetaan saalistaa. Et jos sä lähdet merelle ja sulla on tavoite saada niin kun vaikka ahventa, niin sit sä otat siihen sopivan harppuunan ja sit sä vaan keskityt siihen, että jos sä näet jonkun hauen menevän ja sä et vaan ota sitä tai yritä ottaa. Et meillä on kuitenkin se mahdollisuus tässä, että me saalistetaan vain sitä, mitä me halutaan. Tapio Salakari, onko tämä semmoinen laji, joka sopii sukeltajille, jolle ei ihan tavallinen sukellus enää riitä? Vähän James Bond-touhulta vaikuttaa. No joo, kyllähän tämä antaa omaa haastetta. Itsekin aikoinaan aloitin laitesukelluksella ja edelleenkin sitä teen muutaman kerran vuodessa, mutta sitten kyllä tämä niinku harppunointi vei sinänsä mennessä, että tässä on enemmän sitä actionia, saalistusviettiä, mitä ainakin miehet tarvitsevat, että aina pitää saalistaa jotakin. Ja myöskin sitten on se, että tästähän saa ruokaa. Että tavallaan se on myöskin hyvä, että koitetaan saalistaa niitä ahvenia ja pitää perhe niin kuin ulkona nälästä. Väitätkö ihan oikeasti, että on niin kuin selkeästi tuonut lisää kalaa sun ruokapöytään? No kalat on oikeasti aika vikkeli, laji on haasteellinen. Et meilläkin kilpailutoiminnassa on silleen, että saattaa olla kilpailu, missä on 20 kilpailijaa, sieltä vain 3 henkilöä löytää kalaa. Et se ei ole mikään itsestäänselvyys, kun hän on 4 tuntia 20 henkilöä meressä, että sieltä jokainen tuo kalaa. Että kyllä tässä on omat haasteensa olemassa. Niin myönnät, että ilmakin saalistaa joskus sieltä pinnalta ylös noustu. Kyllä. Monia kertoja, että kalan kilohinta on aikamoinen, että jos sitä lähtee sillä tavalla vertaa, että kyllä toi K-kaupan kalatiski on tuttu. No mutta siis jos tarvikkeena on tällaiset harppunatyyppiset, jopa noin isot kuin sulla nyt on tuossa kädessä, ja sitten kun ne näkyvyydet on mitä on näilläkin vesillä välillä aika huonot, niin eikö tämä nyt ole aika vaarallinen harrastus jo joskus? No on siinä omat vaaransa, että ehkä suurin vaara tulee siitä sukeltamisesta, eli pitää tietää, koska pitää tulla pintaan, että se on ehkä se olennaisin. Esimerkiksi ahven on aika hyvä esimerkki kala, että sitä ei tule odottamaan siellä, ahven ei tule välittömästi siihen, vaan sitä ei tule odottamaan. Sä sukellat sinne
odotat siellä jonkin aikaa, puoli minuuttia, minuutin, niin siinä kohtaa pitäisi tietysti omat kellot soida, että jos rupeaa tuntuu vatsassa kouristuksia, niin sitten pitää lähteä pikkuhiljaa pintaan. Omassa seurassa on Saaristomereen sukeltajissa, niin meillä on 4 kertaa viikossa on hallivuoro. Eli siellä voi niitä omia rajojaan kokeilla ja parantaa ennätyksiään ja omia kykyjään. Et sitten kun mennään merelle, niin siellä tietysti otetaan vähän niin kuin omista ennätyksistä -20% ja sillä mennään. Et jos sinne merelle kertaalleen jää, niin sittenpä sinne jää. Et Suomessakaan ei tiettäväkseni ole yhtäkään niin kuin menehtynyt ikinä lajin parissa. Se on ainakin, että syvyydet on maltillisia, niin se tekee siitä niin kuin Suomen hyvän. Mutta sitten taas kun lähdetään tuonne ulkomaille sukelluskalastuskisoihin, niin siellä on omat haasteensa sitten se syvyys. Se, että sukelletaan ilman happilaitteita, niin siitä on muun muassa haittaa siihen kalastukseen, jos nyt jotkut laitteet pöhisee siinä kauhealla metelillä vieressä. Joo, kyllä se oikeastaan ihan järkisyistä pidetään ne painamavehkeet poissa. Siinä on se, että ne kuitenkin pitää sen verran pulputusmeteliä, että se on niin kuin se pääsyy siinä. Että kalat kuitenkin on äärimmäisen herkkiä. Että pienikin kolaus, niin kyllä ne kalat tietää, että nyt on jotakin jännää on jossain tulossa, että lähdepä karkuun. Joo, se opitaan jo pienenä, että laiturillakaan ei saa puhua, jos joku siinä onkin. Näin se on jo, että kalat lähtee karkuun ihan saletisti. Tapio Salakari, sano sellaiset tärkeimmät ominaisuudet, mitkä pitäisi olla, jos harkitsee sukelluskalastajaksi ryhtymistä. No oikeastaan siinä ei tarvitse olla mikään tosiaan superhessu, että se riittää, että on perusterve järki ja uimataito. Ja tietysti kunnoltaan pitää olla sille, että kykenee sukeltamaan ja olemaan niin kuin merellä. Ja myöskin se, että sanotaan, että sukupuoli, ikä tai koulutus ei ole mikään este, että sopii kaikille. Että kunhan tosiaan se terve järki, uimataito, ne löytyy, niin niillä pärjää tosi pitkälle. Sitten varmaan vähän seikkailumieltä. Kyllä, ja pitää syödä kalaa.